Sulla löytyy joku kirjekuori. Täällä on nyt sitten taas jotain kausiohjelmia. Tossa on tommonenkin kausiohjelma. Mä puran nää kaikki sitten. Ronja Ryövärin täältä elokuvaa. Hienon näköisiä. Näitä on jaettu kotiin varmaan. Kyllä siellä kävijöitä oli tietenkin. Tässä on sitten katsotaan nyt mitä tästä laatikko. Kohta tää on tyhjä tää laatikko, niin mä otan joka ainoasta kuvan täältä, niin tuleehan tää nyt sitten dokumentoitua jotenkin. Tossa oli taas tuommoista, niitä samannäköisiä on myönteisiä politiikkaratkaisua, uuden vuoden puhetta, siellä on juhlavieraita jossain, Matteuksen evankeliumi, valoa syksyn pimeyteen, tossa on jotain kerhokortin alkioita, kirjaston kinoa, jotain mainoksia ehkä, mitä vielä. Sitten täällä on vielä kirkuva, aina vaan tätä samaa. Nyt se kaatuu koko tämä juttu tästä pöydältä. Täytyy olla tarkkana. Tuolla toi ja toi. Ja nyt voisi sanoa, että laatikko on tyhjä. Ja sen jälkeen katsoa sitten, että mitä täällä. Nyt mä otan sen varovasti, että se kaatuu koko kino sieltä kaatuu. Ja tätä mä nyt sitten käyn lävitse. Sen, mitä tässä tarvitsee. Löysin tämän laatikon. Maanantaina nyt on perjantai ja tässä pitää nyt sitten yrittää tämä käsitellä niin kuin tässä lukee Fragile ja tuolla